Täällä taas mennään autossa, nimittäin siinä on uusi kaverini Juho Kusti. Ja tossa on joku ihme jätkä, jonka nimi on Eero. Siinä on Nokia N8 ja on tiistai 25.10.2011 kello 11.50 noin, kuten näette. 5/5 puhelin. Nokian laatu. Nokia Express Music 5660 5N. Sisäänrakennettu tietokone ja webbikamera. Kuten näette, kännykässä on näppäimistä ja näyttö. Omena on paras. Pihaesittely. Ai niin, pihaesittely. Bye bye tietokomputer. Kuten näette, siinä on kuusia. Jos katsotte tarkkaan kohtakuvaa, niin ilmestyy naapurin Jonnen derby. Naapurin Jonnen derby. Se oli yksi kootteri eikä derby. Siinä on naapurin Jonnen derby. Se on Yamaha. Juuri saman tiedon mukaan mopo onkin Yamaha eikä derby. No, shit happens. Hui tipuja. Siinä on kuollut lintu. On aika kiittää katsomisesta.